GMP Power-ohjelma 12 kHz. Se on kaljapullon korkki täällä. Näin. Käymmäs näin. Hirmu hyvä takuusta 8586. Kokkelepas Kelan käreellä. Miten huonoksi muuttuu. Raatasignaaliksi muuttuu. Hirmu huonoksi muuttuu. Kautta kokeilla hopeasormuksella samaa. No niin, nyt on tällä hopeasormus tällä upotettu. 1-2. Joka suuntaan. Kokkeilepas Kelan kärkkeä. Ei muutu ratasignaaliksi. Vaikka kuinka haluaa. Kuulostaa hyvältä Kelan käreelläkin. Ei se muuta. Siitä sen tunnistaa kaljapullon korki ja hyvä esiintyinen kesken.